tiedän, että IFLAlla on oikeastaan kolme eri tehtävää. Eli se on kirjastojen ja kirjaston käyttäjien edunvalvontajärjestö. Eli huolehtii siitä, että tekijänoikeudet on sellaiset, että kirjastot voi toimia, huolehtii sananvapaudesta. Eli se on lobbaaja järjestö. Lobbaa kirjastojen toiminnan turvaamiseksi. Ja se toinen taso sitten, jonka näen, että IFLAlla on, niin se on tietysti ammattilaisten tällainen järjestö, jossa he voivat keskustella ajankohtaisista asioista ja vähän vertailla, mitä maailmalla tapahtuu, kehittää omaa toimintaansa. Ja sitten se kolmas taso on tietysti tämä konferenssi, joka järjestetään vuosittain. Ja sillä on vähän eri merkitys eri maissa. Eli monessa maassa, jossa kirjastolaitos ei ole niin kehittynyt, niin IFLA voi nostaa kirjastotoimintaa esille ja vähän niin kuin vauhdittaa sen kirjastotoiminnan kehittymistä siinä maassa. Suomessa taas niissä maissa, joissa kirjastotoiminta on kehittynyttä, niin varmasti on tarve vähän kertoa siitä, että mitä on tehty ja samalla arvioida sitä omaa toimintaa ja miettiä, että kuinka siitä kerrotaan. Eli tämä konferenssilla on myös niin kuin oma merkityksensä ja kun se vuosittain toistuu eri puolilla maailmaa, niin siinä saa aika hieno kuva siitä, että mitä kirjastomaailmassa eri tahoilla tapahtuu. IFLAlla on hyvin tarkka järjestys sille, että miten konferenssi järjestetään. Ja näinhän täytyy ollakin, jos ajatellaan, että tapahtuma toistuu vuosittain, niin ei voisi joka vuosi aloittaa alusta ja miettiä, että kuinka nyt toimitaan. Mutta niin kuin Suomessa, niin kansallinen komitea on tehnyt työtä jo parin vuoden, yli kahden vuoden ajan heti sen jälkeen, kun saatiin tieto, että IFLA tulee Suomeen. Ja sitä kautta on pystytty sitten kytkemään koko kirjastokenttä mukaan. Ja voin sanoa ihan suoraan, että Suomessa tätä konferenssia ei oltaisi pystytty järjestämään ilman opetus- ja kulttuuriministeriön taloudellista tukea ja koko kirjastokentän aktiivista osanottoa. Tuttuja erittäin paljon ja siksi mä oon huolehtinutkin siitä, että mä liikun aika paljon täällä osastolla. Mä seuraan vähemmän konferenssin sisältöjä. Kävin Fifea kuuntelemassa, mutta aika vähän ehdin sitten niin kuin sisältöjä. Mutta ajattelin, että olen näkyvillä ja puhun ihmisten kanssa ja kerron. Ja tätä olen jo kehunut tätä Suomen osastoa. Nyt me tultiin Suomen osastolle. Kyllä. Minkälaisia tunteita se sinussa herättää, kun katsot nyt tätä ihmismäärää ja ylipäätään mitä siellä on tarjolla, miltä se näyttää? Se näyttää upealta. Mä kävin eilen jo kurkkimassa, kun sitä rakennettiin. Ja olen mainostanut sitä henkilökohtaisesti US-kokouksissa, eli amerikkalaisten kokouksessa. Ja on helppo mainostaa, kun voi sanoa vain yhden osoitteen. Ja sen kautta pääsee sekä tähän fyysiseen maailmaan että sitten online-maailmaan. Eli tosi upeasti tehty, koottu hyvin kaikki yhteen. Et ollaan koko ajan verkossa ja fyysisesti paikalla. Niin, ja tämä on tyylikäs. Kyllä ne odotukset on aika lailla liittyy siihen, että maailmalla tiedostetaan, että Suomessa on korkeatasoinen kirjastolaitos. Kyllä tänne tullaan katsomaan sitä, että minkälainen se oikeastaan on. Että onko se ihan totta, mitä me esityksissämme ja kirjoituksissamme olemme sanoneet. Keitsaat, jolla on tapana nykyisin jakaa IFLA-kokouksen yhteydessä tämä Access to Learning Award, eli ATLA-palkinto, jonka ensimmäinen saaja oli Helsinki. Ja nyt sitten siihen Keitsaation tapaan kuuluu se, että edellisenä päivänä, kun palkinto jaetaan, niin pidetään pieni vastaanotto. Ja nyt on kysymys tästä vastaanotosta ja tosiaan niin Helsinkiin kiinnitetään tänä iltana vähän erityisempää huomiota juuri siksi, että olimme ensimmäisiä palkinnon saajia. Kyllä hiukan ylpeänä ajattelen sitä, että tämä konferenssi on nyt ensimmäinen mielestäni, jossa me tietotekniikka otetaan ihan uudella tavalla käyttöön. Se lähtee jo siitä, että konferenssiorganisaatio, tämä konferenssijärjestäjätaho, KIT, heillä on paljon niin kuin tietotekniikkaa käytössä ja on itse palvelurekisteröinti ja tällaista. Mutta myös tavassa, jolla Suomi esittelee
toimintoja ja tätä ekstraohjelmaa. Se on meidän julkaisu, meillä on tämä videotiimi, meillä on sähköisesti nähtävissä ohjelma, koko ajan pyörii tuolla, että ihmiset voivat seurata, ei vain konferenssiohjelmaa, vaan sitä, että mitä tässä ympärillä liikkuu. Ja niitä asioita, joita esittelemme konferenssissa, ne liittyy hyvin paljon tietotekniikkaan. Että siinä mielessä minusta tämä konferenssi ehkä heijastaa sitä, mitä kirjastoissa tapahtuu, miten tietotekniikka tulee muuttamaan tiettyjä käytäntöjä ja palveluita. Aika monella konferenssissa, jolla on virallinen asema, niin on hirveän paljon erilaisia kutsuja ja tapahtumia. En oikeastaan ole laskenut, että kaikenlaisia pieniä puheita ja tervehdyksiä on tullut niin paljon, että varsinaisesti ihan esityksen on ollut 2 puhetta ja tänä iltapäivällä olen puhunut tanskalaisille ihan tämmöisen 45 minuutin esityksen. Tämä on nyt toinen esitys tänä päivänä. Eli aika tiukka päivä on ollut tänään. Maanantaihan nyt on. Tässä jo miettii, että mikä viikonpäiväkin on. En varsinaisesti niitä jännitä, mutta aina haluan, että puheissa, joita pidän, niin olisi joku sanoma, että niitä on hauska itse pitää. Koska jos on hauska itse pitää, niin voi kuvitella, että joku kuulijakin jaksaa niitä kuunnella. Ne liittyy tähän IFLAn tiettyihin seremonioihin. Eli on opening session ja sen jälkeen on IFLAn presidentin lounas, jolle kutsutaan tiettyjä avainhenkilöitä. Sekin on tietysti, siellä on usein sponsorit sitten takana tällaisella lounalla tai muuta. Siellä luodaan suhteita. Ja tietysti sitten, kun siellä on esimerkiksi sellaisella lounalla, siellä on IFLAn governing boardin ylimmän johdon edustajia eri puolilta maailmaa, niin kyllä siellä keskustellaan kirjastoalan keskeisistä asioista ja siitä, että mihin suuntaan IFLAa nyt sitten ollaan viemässä, mitkä asiat on siellä tärkeitä. Eli nämä on niin kuin vähän kuin valtiovierailuja, joissa yritetään toisaalta vaikuttaa ja tuoda jotain omaa tärkeintä asiaa esille, mutta myös kuunnella, mitä muilla on sitten sanottavaa. Nyt on niin sanottu kulttuuri-ilta, eli joka maassa järjestetään tämmöinen illanvietto. Ja oikeastaan ainoa paikka, missä tämä tilaisuus voidaan Helsingissä järjestää, on tämä vanha satama, jossa olemme nyt. Ja on odotettu ja on ilmoittautunut 3000 vierasta tänne, ja juuri kuulin, että 2000 on nyt tullut sisään. Ihan jokaista ei kätelty. Tässä olisi koko ilta kätelty, mutta ollaan toivotettu tervetulleeksi heidät ja toivotettu hauskaa iltaa. Ja nyt vieraat ovat sitten siirtyneet tuonne salin puolelle ruokien ja juomien ääreen. Jokainen konferenssi on persoonallinen ja se lähtee ihan siitä maasta. Että jos nyt ajattelen Puerto Ricoa, jossa oltiin viime vuonna, niin jo ihan se ilmasto ja elämäntapa vaikuttaa siihen, että minkälainen konferenssitunnelma syntyy. Suomessa syntyy ihan toisenlainen tunnelma kuin oli viime vuonna Puerto Ricossa. Konferenssi sinänsä ja sen sisältö ei uusiudu niin nopeasti, mutta se ympäristö, jossa ollaan, niin luo sen tunnelman, kirjastovierailut, mitä näkee, mitä oppii sieltä paikan päältä. Tänään on ollut mulle itselläni vähän helpompi päivä. Olin kuuntelemassa Yrjö Engeströmin tätä plenary speaker-esitystä. Se oli tosi mielenkiintoinen, valoi luottamusta tulevaisuuteen. Ja sitten olen tavannut vaan Taipeen Public Libraryn johtajan ja muuten olen liikkunut näyttelyssä ja keskustellut ihmisten kanssa ja sitten tehnyt kyllä sähköpostien kanssa töitä, että normaali elämäkin tuolla jossain taustalla kulkee. Mutta se mikä on kaikkein hassuinta, tänään on jo tullut ensimmäiset viestit järjestäjiltä, että nyt valmistaudutaan closing sessioniin. Eli vähän tuntuu niin kuin, että no ei nyt vielä, mutta onhan se hyvä. Nyt se on yli huomenna. Näen, että esimerkiksi nyt se, että kansalliskirjaston johtaja, ylikirjastohoitaja Kai Ekholm on FIFEn sananvapausryhmän puheenjohtaja, niin on sellainen, jossa sitten taas suomalainen näkemys ja niin kuin tapa ajatella on vahvasti näkyvissä IFLAssa. Eli enemmänkin uskon, että on pystytty vaikuttamaan asioihin ihmisten kautta. Ja kun ajattelee, että Sinikka Sipilästä tulee IFLAn seuraava puheenjohtaja, niin uskon enemmän siihen, että sitä kautta
tulee sitä vaikutusvaltaa kuin että joihinkin niin kuin ammattikäytäntöihin. Mä arvostan sitä, että suomalaiset on aktiivisesti mukana IFLAssa ja siksi on tärkeää, että myös ollaan IFLAn jäseniä, kirjastot on IFLAn jäseniä, osallistuvat sektioiden työhön, koska sitä kautta sitä vaikutusvaltaa luodaan ja mahdollisuuksia. Jos ei ole aktiivisesti mukana, niin ei IFLAn ulkopuolelta voi lähettää niin kuin toiveita. Ei niitä, voi lähettää toiveita, mutta ei ne todennäköisesti mene läpi. Eli siellä täytyy olla itse vaikuttamassa ja se on se tapa toimia sitten. With the following picture, I want to thank all the Finnish volunteers. En ole koskaan kuullut niin pitkiä aplodeja. Ja luulen, että ne ei olisi vieläkään loppuneelle. Ne olisi itse yrittänyt niin kuin sanoa, että ei, nyt pitäisi päästä eteenpäin. Et sellainen tunne tuli, että ne oli niin kuin loputtomat, että ne olisi voinut jatkua vaikka kuinka kauan. Ja se tuntui tietysti ihan mielettömän hyvältä. Koska tiedän, että vapaaehtoisten työ on ollut äärimmäisen tärkeää ja ovat olleet niin kuin kaikkialla läsnä ja että se on huomattu. Olen nähnyt heitä ja jutellut heidän kanssaan yksitellen siellä kukin omissa vuoroissa. Ja nyt kun he ovat kokoontuneet tänne ja täyttävät tämän vanhan ylioppilastalon juhlasalin, eikä kaikki ole vielä edes sisällä. Ja tämä on ihan uskomatonta. Nyt oikeastaan ymmärtää, kuinka paljon vapaaehtoisia on ollut. Vaikka mä olen sen luvun niin kuin tiedän, että lähes 300, niin silti nyt tämä tulee niin kuin konkreettiseksi. Mutta tosiaan järjestelyt on onnistunut niin kuin yli odotusten ja Ingrid Baran sanoi aivan äsken, että hän tiesi, että konferenssi tulee menemään hyvin. Hän luottaa suomalaisiin, mutta ei hänkään uskonut, että se olisi mennyt ihan vielä näin hienosti kuin se meni. Eli kiitoshan kuuluu kaikille, jotka on ollut mukana tässä. Me ollaan asetettu rima korkealle ja vaikka Singapore on tehokas, niin kyllä mä sanoisin, että olemme asettaneet aikamoisia haasteita heille.